Moi! Moi! Mä päätin aloittaa vlogaamisen, koska se on hauskaa. Ja mä oon 11V. Ja mä menen vitosluokalle. Mä en oo vielä vitosluokalla. Ja mulla on blogi, jonka nimen mä laitan tuohon alas, koska mä en nyt rupea hoilailemaan sitä. Mun parhaat kaverit on Emma ja Jenna. Ja mun perheeseen kuuluu Jenna, joka nyt ei niin kuin Jenna, mun isosisko, mutta mun parhaankin kaverin nimi on Jenna. Jenna mun isosisko nyt kuvaa. Moi. Tää varmaan vähän tärisee, kun täällä on näitä hyttysiä, niin tää ei nyt ole nyt ihan tasapainossa, mutta ei saa haittaa varmaan. Ja sitten sitten äiti ja iskä kuuluu meidän perheeseen ja meidän koira. Mä voin ehkä joskus kertoa siitä lisää ja kuvata siitä. Nyt mä en rupea sitäkään hoilailemaan. Ja sitten... mitäs muuta? Vitun etikot. Mun pitäis saada huomiseksi laitettu semmonen yksi video. Mä en muista enää missä se oli, kun me oltiin tänään siellä. Mä yritän saada sen huomiseksi. Tän mä yritän saada nyt yöksi. Mutta aivan mun täytyy katsoa. Mä asun aika lähellä Hesaa ja nyt me ollaan Kuusamossa mun mummilla. Sen takia täällä on hyttysiä ja me huidataan. Niin kuin siinä vaiheessa mainoksessa. Niin kuin eteläiset tuli niin kuin pohjoiseen ja sitten vaan huito siellä. Sitten se pohjoisen tyyppi oli ja kaikki kiinnostaa. Niin. Mä menen nyt tonne. Koska kello on 11. Ja apua, no niin, moikka ja tykätkää. Ja mä laitan tuohon alas siis mun blogin ja instan ja tilatkaa. Mut nyt moikka!